Noniin, terve terve. Terve, tarvitsitko se korjausliitto? Joo, voidaan laittaa sulle käteen ihan just. Joo. Mä kuvaan nimittäin nyt, niin pitää aika vähän haastatella. Miltä se tuntuu? Sekavat olot. Lentokoneessa lähes hyppää, niin se on, mä luulen, vaikka sallittua. Niin. Hyvä. Nyt taas hetki on silleen, kun ei taju mitään, niin ei pelota. No niin, mutta kyllä se sieltä kuule tulee. Viimeistään siellä ovella. Joo. Hyvä juttu, kohta mennään. Hyvä, kiitos. Pikkuhiljaa. Mitkä tunnelmat? Puolet jäljellä vielä, ei mitään hätää. Näytä mittariin vähän. Joo, sieltä mennään. Vielä 10 minuuttia tai jotain. Vai kauan aikaa? Joo, alta 10 minuuttia. Ehkä just 10. Vielä hirrelaa. Onko maisemat kohdilla? On joo. Kyllä kelpaa. Hyvä keli ja elämä hypyilee. Keskuttaa yltämään. Joo. Ihan niinku leffoissa. Vähän huimaa. Ai jaa. Ei siitä varmaan. Rauhassa, se oli kuule varjo oikees kunnolla ja pirun hyvä asento sulla oli. Se oli hyvä vihje katsoa sitä konetta, kun näki sen tiiven. Joo, näin ainakin teki huomioon, että katsoit sinne. Vähän perseellä. Hyvä meni. Joo, ihan sekunti. No, siinä oltais. Alhaalla mennä poikien varjo sisään. Oi. Ihan sekunti mä lukat irti. Noin, nyt voit nousta ylös. Loppu ihan Saat vapaa.
Se oli siinä. Onneksi olkoon. Kiitos. Kannattiko? Kannatti, ehdottomasti. Joo. Sano nyt jotain. En tiedä. Ai ei oikein lähde. Ei oikein, vähän unohti jo, että mitä se tuntui se vapaa pudotus. Tavallaan se meni niinku muistaa, mutta ei kuitenkaan muista. Joo, sitä on vähän vaikea selittää. Niin, että jos joku kysyy, että mitä siinä tapahtui, niin tippui yhtäkkiä. Sitten oli kiva tuo leijailu kanssa. Joo. Ihan kunnon kyydit siellä ainakin. Loistavaa. Ei muuta kuin uudestaan vaan. Tai kurssille. Joo, no niin, kurssille seuraavaksi. Niin. Tänä keväänä. On, ensi keskiviikko alkaa seuraava. Katsotaan ensi keväänä. Okei.